Tervetuloa video pari. Ja tässä videossa me pelataan Rank Reloadia. Me käyn nyt tässä ja me pitää lähteä alueelle ja mun on 3 midori. Me tarvitaan enemmän midoreita oikeasti. Oi, tuolla voi YouTube. Joo. Joo, tässä kasvoin me sneikataan alueelle. Niin kuin tälleen tosi salas. Joo. Koska tässä me vähän kämpitään, niin mä leikkaan. On 8 medaria tällä hetkellä. Nyt te saatte nähdä. Missä? Mä pysty dropata. Snipattiinko sua melkein? Juu. Me ollaan alueella. Me ollaan just alueella. Olen motherfucking tonttu, et voi nähdä minua. Olen motherfucking tonttu, et voi nähdä minua. Näköjään minä voit. Totta, sinä olet oikeassa. En ole motherfucking tonttu. On sua edittaa. Ei, se ei rakentanut! Ei rakentanut. Oikeesti. Siis oikeesti ei rakentanut. Ja toi vaan ampui jossain ihan oudosta. Mä sain 2 prossaa kyllä. Katsotaan vielä hetki. Mä käyn hakemaan nopea mun kellon. No niin, katsojat, nähdään pelin parissa. Tässä uudessa pelin parissa. Ja me voitettiin melkein toi vikapeli, mutta jos mä olisin osannut edittaa sen. Niin mulle tuli paniikki ja mä en voinut edittaa sitä, niin. Altsu! Mites meillä on tarpeeksi rahaa näihin medareihin, kun mulla on enää 300 kultaa. Ne on Moosio 4. Mä sain RPG. Ota sä kaikki shieldit. Siinä on 1 mini. Hei, mulla on 1 iso. Mun pitää vaihtaa mun resoluutio.
Okei, nyt mulla on hyvä resoluutio. Katsotaan, mä nyt leikkaan, kun mä vaan kämpitään tässä. Sulla on 9 medaria ja mulla on 7. Meillä on ihan hirveän paljon medaria. Nähdään sitten, kun tulee endgame. Katsotaan, että tässä oli tää peli. Te ette nähnyt kyllä yhtään tästä. Mut me oltiin 4 ja nää voittaa nyt tän varmaan, koska täällä on spasia. Tää käyttää varmaan simpleä myös. Joo. Mä oikeastaan käytän simpleä. Katsoja, tää video loppuu tähän. Tää oli tämmönen lyhyt video, missä mä vähän näytän meidän peliä, miten mä teen. Ja niin, joo, tää video loppuu tähän.